Moikka! Se on perjantai ja se tarkoittaa videopostausta. Meiltä kysytään tosi paljon, että miten saada se kuppi aukeamaan. Että mä saan sen sisälleni, mutta mä en ole varma aukeeko se, tai siitä tulee ohivuotoa, vaikka mä tiedän, että se on mun sisällä ja se on auki. Eli normaalisti käytetään skumppalaseja. No mä en löytänyt tarpeeksi ohutta. Tässä on meidän skumppalasimme ja meidän emättimemme tänään. Elikkä taitellaan kuppi. Mä taittelin sen nyt näin. Laitetaan se sisälle. Se ei aukea. Elikkä silloin voi vähän liikutella sitä. Tadaa! Nyt se on vinossakin vielä. No, any case, vinossa tai ei, se aukesi. Elikkä vähän liikuttelee sitä edes taas ja vetää tosta. Silloin sä tiedät, että siinä on se alipaine kohdallaan, kun sä vedät sitä. Eli jos et sä tunne sitä, että se olisi varmasti kohdallaan ehkä, että ei niin kuin huomaa sitä painetta, niin silloin vedät sitä, työnnät vähän sisään, vedät uudestaan, työnnät sisään. Ja silloin kun tapahtuu näin, niin sä tiedät, että se on kohdallaan. Toinen on se, että kannattaa leikata tää antenni. Ihan jo senkin takia, että jos se tulee vähänkin ulos, niin se liikuttaa tuota kuppia silloin, kun sä liikut. Eli kävelee tai on jumpalla tai jotain, niin tää liikkuu, mikä tekee kupin, tai siis saa kupin liikkumaan. Eli silloin kannattaa leikata se pois, koska sit käy helposti, että se menee pois paikaltaan, että se on väärässä asennossa, tai tulee jopa kokonaan pois. Eli sen takia meillä on tullut kysymyksiä, että kuppi on paikallaan, se on auennut, mutta silti tulee ohivuotoa. Niin se voi olla ihan sitä, että se päivän mittaan menee pois paikaltaan. Yes. Siinä oli tämän päivän vinkit. Käykää katsomassa englanninkielinen tai saksankielinen blogi, koska meiltä kysytään tosi paljon, että voisiko olla jotain sellaisia niin kuin suomi-aiheisia juttuja, koska näistähän just taitteluvideoita sun muita löytyy tosi hyviä meidän niin kuin nettisivuilta ja meidän tosta, niin kuin, virallisesta YouTube-kanavasta. Ja toivottiin vähän tällaisia, että Suomi-juttuja, että näyttäkää mitä siellä on tai millaiset kaupat on. Niin nyt kun ei ole vielä lunta, eikä meillä ole vielä täällä joulupukkia, niin mä menin loppuvideon kuvaamaan meidän saunaan. Tai tosiaan mä oon meidän porukoilla tällä hetkellä täällä Varsinais-Suomessa. Niin mä tein loppuvideon sitten saunassa. Ei se päällä siis ollut tai mitään. Mut joo, käykää hei tsekkaan blogi. Mä laitan sinne postauksen PMS-oireista ja PMDD-oireista, joka on vähän harvinaisempi, mutta vakavampi muoto PMSltä. Lisäksi sinne tulee joko tänään tai alkuviikosta vinkkejä, miten helpottaa menkkakipuja, mitä me kysyttiin Facebookissa, ja saatiin ihan sairaan paljon tosi hyviä vinkkejä. Joten käykää hei kattoo ne, ja pysykää muutenkin mukana. Hyvää viikonloppua. Moi!